Rauli taranko, lukee Vaasan Jaakko. Rauli taranko, Rauli taranko, Rauli taranko, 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 Rauli Taaranko Ra Ra lukee Vaasan Jaakko. Vaasan Jaakko. Mies jäätynyt kivehen kiinni. Oottako kuullut, jotta ylistaros on yksi mies jäätynyt kivehen kiinni? Siellä ylistaros rakennetahan nyt parasta aikaa suurta sähkölaitosta, ja koko talven on saran miehen voimalla punnastettu koskenpohjas. Se on koko joki ollut aivan kuivilla, sit on paroottu ja paaluutettu pitkin ja poikin. Pohjaa on ammuttu, monttua kaivettu, ja aina vai syvemmäs mennähän, kun ei tahdota päästä oikee kovahan kalliohon asti, jonka päälle ne suuret simentiparot sitten valetahan. Neljättä metriä jo on ammuttu rauskaa kalliota pois, ja aina vai kallion halkioomista vesi lirajaa. Itte pääinsinööri on sanonut, jotta vaikka sikännä kaivaasia, niin niin syvälle mennähä, jotta yhtään ei pidä luraata. Sen tietää, jotta potrassikät ja pikkupaasikki manaavat ja repivät tukkaansa, mutta mikä ei auta, kun aina vain vuotaa. Kiirus olisi ja valmiiksi pitää saara. Työtä on tehty yötä päivää, miehiä lisätty ja litviikiä maksettu, mutta sittenkään ei tahdo joutua, vaikka toista sataa miestä on pitelemäs lapionvartta pystys kolmes vuoros vuorokaudet ympärinsä. Mutta niin se kuuluu olovankin, kun noiruttu, jotta jos ei vain satu tuuli puhaltamaha, niin yhdenkään ei tuppi huisku muuta kuin palkanmaksus ja kun kello soi. Ja kyllähän sen ymmärtääkin, jotta raskastahan se onkin seisua ja pirellä kahdeksan tiimaa lapionvartta pystys. Siinä rupia jalat puutumaha ja puheenaiheet loppumaha, vaikka kuinka koittaas. Ja sitä varten se yksi mies jahkaasikin, jotta sen tuona asiako me tässä seisomma, miksei me istuta. Käyhän se lapion varresta kiinni piteleminen yhtä hyvin istualtansakki kuin seisahalta. Niin sanoo ja istahti kivelle. Toiset kyllä panivat vastahan ja koittivat selittää, jotta No ei nyt taas niin, jota aivan istua. Pitää hän sitä nyt kumminkin edes sen verran viittiä tässä työn jotta edes seisoo, jos ei nyt muuta erityistä tekisikään. Mutta se ei viittinyt, se istuu vai sanoo, jotta saman työhän mä teen kuin teki, enkä enempää palkkaa pyydä liioon. Se istuu uskollisesti kahdeksan tiimaa, poltteli ja hikos, notta sen housun perä oli aivan märkä, kun kello soi. Silloin kans tuli työmaalla heti kiirus, tupet huiskuuvat, lapiot ja rautakanget heiluvat ilmas, kottikärryt pukattihin silmällensä nurin niskoon tien syrjähän, juostiin ja hypittihin kilvan ilmoittamahan työtunnit mestarille, ja sitten juoksu jalkaa, toiset oikein puolta hyssyä, joki törmää ylähe ja kortteeripaikkahan. Se istujamies meinas kans poukahtaa ylähän ja lähtiä toisten perähän, mutta ei päässykkää. Housut oli jäätyneet kivehen kiinni. Se nyki ja riipoo, huitoo ja manas, mutta kiinni oli ja lujas. Rupes lopuksi huutohon apua, mutta eihän kukaan kaveri sitä joutanut kuulla. Ne menivät jo hyväs matkaa maantiellä. Onneksi kuultiin sen hätähuurot osuuskauppahan, ja sieltä lähti ihmisiä apuuhi. Monen miehen voimalla sitä verettiin käsistä ja jalosta, notta rotaji ja prätäji. Vesis silmiin se pyyteli, jotta Älkää hyvät ihmiset repikön mua aivan juurinensa irti. Onko se tarttunut aivan pohjia myöri kiinni, vai housukko vai? kyselivät ihmiset. Tuntuu kylmännehen koko hoiron, valitteli miesparka itkua pirätellen. Mitä hän akka sanoo? Siinä tuumattihi ja funteerattihi, jos jollakin lailla, kuinka se saataa siihen irti. Yksi ehrootti lopuksi, jotta ei taira olla tässä muutakaan neuvoa, kuin pistää puoliska tinamyytiä sen housuuhi ja ampua se irti kivestä mutta kun mies sen kuuli, niin se huitoo käsin ja jaloon vastahan, jotta Älkää herran tähre sitä tehkö hyvät ihmiset, menö hajalle koko takamaa. Yksi haki sitten Lean, toinen toi poran ja niillä ne yrittivät sitä kangertaa ja paukuttaa irti, mutta ei se kauan kärsinyt sitäkään. Vasta kun itse insinööri tuli paikalle, niin se tiesi Konstin, Käskihakijat työkopista sellaisen aikaisen juottolampun, joka puhaltaa sisältänsä pitkän sinisen tulenkielen notta sihajaa. Sillä sitten ruvettiin sulattamahan miehen housuja ympärinsä notta käry nousi. Kyllähän se pakkas siinä vähän krääkymähän ja voivottelemahan, jotta polttaa ja kirvelöö. Mutta mikä siinä autti, Eihän sitä passannut jättää siihenkään kesää odottamahan. Housuuhi paloi aikamoinen reikä, mutta on se lohkes koko lailla hyvin irti. Mitä hän nyt vähän kärventyy ja pieniä palanehen haavoja sai. Siinä koko asia. Tohtuuriki oli sanonut, kun päälle löi, jotta Intesofaali, tämä kestää istua vielä vaikka sata vuotta. Tämä oli Vaasan jaakoon kirjasta sekaherelmiä vuodelta 1925 lukijana Rauli Taaranko